Hyi olkoon. Semmonen sauhu lähti siitä koneesta. Ja se oli se syy, miksi tämä on tässä. Alkutietona rupes sauhua ja käy huonosti. Kesken leikin. Vaihtaneet kannen tiivisteen, pakosarjan tiivistettä. Niin kuin varmaan huomasitte, siellä ei ollut vettä, niin se silti sauhuaa, niin se ei ole nyt vedestä johtuvaa käryä tai lämpiämisestä, vaan nyt saa ainetta aivan jumalattomasti tämä laite. Ja kun se konehan on täynnä öljyä, siis täynnä, vaan siis voiteluaine erottuu siitä polttoaineesta. No tässä tapauksessa sehän ruiskitaan tonne, mutta se sekoittuu kyllä siihen polttoaineeseen. Ja sitä on tuo koneen sisällä, että se voitelee sitä. Ja sitten kun annetaan oikein paljon bensiiniä sinne, niin sehän lähtee sieltä se öljy sen polttoaineen mukaan ja se nousee tonne männän päälle ja sehän palaa siihen. Niin sitten tulee tämmönen sauhu. Toinen vaihtoehto on se, että sinne menee sitä öljyä aivan jumalattomasti. Mutta tää kumminkin käy edes jotenkin, niin se ei nyt käy pelkällä öljyllä, vaan nyt jotain muuta. Nyt saa ainetta runsaasti. Aletaan kattoon. Mulla on nyt pari epäilystä tähän asiaan, että miksi näin. Ja se öljyteoria, eli kun on tuoreöljyvoitelu ja Yamaha, niin siellä on sellaiset takaiskuventtiilit tuolla öljyletkuissa. Ja jos ne takaiskuventtiilit menee rikki, niin se tavallaan niin kuin rupeaa imeen sitä öljyä sinne koneeseen toi itse moottori. Ja se pumppu tavallaan paina sitä, vaan se vähän imeksii sitä sinne, niin sitten se voi ruveta sauhua. Mutta ei sitä näin paljon kyllä varmaan sinne mene. Mä oon ainakaan ikinä nähnyt. Ja mulla on siitä toi vaimennin koppa jo pois, kun mä tänne kurkkailin tällainen, kattelin, että mitäs täällä tapahtuu. Sitten nykäsin sen käymään ja totesin, että sauhuaa aivan hulluna. Nyt otan mä selvää siitä, että miksi se sauhuaa. Ja nyt saa heittää sinne kommenttia, että mistä se sauhutus johtuu. Minä kerron sen teille, kun mä löydän sen vian, miksi se sauhuaa. Meillähän on näissä koneissa 2 kaasuttajaa. Ja polttoainepumppu se on täällä alemmassa kaasuttajassa kiinni. Ja se ottaa ton kaasarin kautta pulssin tuolta alemmasta kampikammiosta. Ja sitten se pumppaa siitä bensan se pumppu näihin kaasareihin. Ja sitten jos sieltä menee kalvo, niin alempi muki saa polttoainetta sitten sillain niin kuin reippaasti. Ja se aiheuttaa tämmöistä käyntiä. Ja tämähän ei niin kuin käy kunnolla ontuvasti käy. Eli niin kuin toinen pytty käy paremmin kuin toinen. No sehän voisi olla sitten, että joo, siellä on kipinä, tulppa, jotain. Joo, mutta se ei aiheuta tämmöistä sauhua. Eli jumalaton määrä polttoainetta aiheuttaa tämmöistä käryä. Siis pelkästään jo pelkkä polttoaine, bensa ilman öljyäkin käryää, kun sitä se annetaan sinne oikein kunnolla. Niin minulla on epäilys, että se kalvo on tuolta pumpulta mennyt nyt rikki. Otetaan se sieltä käteen ja katsotaan, osuinko minä oikeeseen. Ja te voitte sitten oikeasti, vaikka tässä nyt selviäisi tässä, niin kertoa sinne, että mikä oli teidän veikkaus. Ei P100. No saa P100, mutta mitä te itse ajattelette, että mikä siinä voisi olla vikana? Täällä on kakkasia paikkoja. Minä ruuvaan siitä nyt karburaattorit pois. No, tuskin tarvii näyttää 4 10 täältä. Ryypyn tanko, ryyppyjen välitanko, kaasujen vivut
bensiiniletku ja kaasarit pois. Sen jälkeen toi levy tosta irti, niin kaasarit on erillään. Meidän ei tarvitse niin paljon tehdä, riittää kun me otetaan kaasarit vaan irti ja käännetään vähän tossa, niin me päästään siihen pumppuun. Mä näytän kohta. Siinä on polttoainepumppu. Ei tarvi kokonaan kaasaria repiä, sen ryypyn ottaa vipun täältä irti ja en huomannut sanoa. Käynnistin laite pois edestä, niin tulee vähän helpommin. Sitten tästä pumppu auki. Bensiiniletku tuosta irti. Oho. Noin. No, bensaletkuakaan ei tarvinnut irrottaa. Otetaan se sillain, ettei romut lennä kaikki siitä johonkin. Noin. Ja tuolta kalvo. No se on ainakin venynyt, sen näkee. On oikein sitten pussilla. Ja oikein kunnolla onkin pussilla. Katsotaan sitä vähän tarkemmin. Semmonen tiiviste. Ja kun valoa vasten tästä nyt kattelee, niin reikiähän siinä on 2 reikää. Ja aivan jumalattoman venynyt. Ja tässä on tämmönen kohta, jälki, eli ton kuva. Niin se on siitä kohtaa remennyt. Mennyt rikki. Tää kalvo on niin venynyt, että se hinkaa näihin reunoihin ja se ratkee. Ei ole kallis vika, mutta kumminkin. Ja miksi tässä nyt tapahtuu näin? No siksi, että se polttoaine on täällä pumpussa nyt tällä puolen, se ei saa mennä tänne kalvon takapuolelle, koska siellä on se pulssireikä, mikä tulee tuolta kampikammilta. Ja kun tämä vuotaa, niin se pääsee se polttoaine sitten tuonne moottorin sisälle. Menee suoraan kampikammioon ja sitähän on siellä sitten. Sitä menee jo siinä vaiheessa, kun sä pumppaat sinne bensan tänne, niin se pääsee tuolta läpitte. Niin sitä menee sinne ihan koko ajan. Ja paljon. Tässä on a reason. Tämä on syyllinen kaikkeen nyt tässä tapauksessa. Olen siitä erittäin varma. Mutta mikähän ei ole niin varmaa kuin epävarma. Mutta joo, siinä ne näkyy ne. Ai siinä on 3. reikä tossa vissiin. Se on 3 reikää ainakin. Sitä on vähän hankala siihen nyt näyttää. Voidaan vielä katsoa, jos mä saisin tosta jotenkin hyvän kuvan siitä teille. Niin ne näkyy siinä kyllä ne pienet pisteet. Katsotaan. Tällainen oikein vauhdissa otetaan tästä. Ja vielä kun tarkentaisi tää kamera, niin kiitos. Ei, se ei. Kamera ei osaa, mä tarvii itse. Taas vähän lähemmäs vielä. Sori, nyt tää on välillä tämmöstä, mä en jaksa. Keskittyy. Siinä näkyy niitä pisteitä. Mä näytän sormella. Mä otan työkalun oikein tästä karttakepin. Elikkä tuossa näkyy jälki. Tuossa näkyy jälki. Ja sitten yhtä teette nää. Ja tossakin on varmaan reikä. Mutta 3 tuommoista niin kuin ihan selkeätä reikää. Ja siellähän on välillä imu ja välillä se puhaltaa se alakerta juuri tähän kyseiseen laitteeseen. Niin bensiiniä saa. Piip, piip, sanoo puhelin. Semmonen oli hänessä vika. Ja kun vika tulee yhtäkkiä yllättäen alkaa sauhuaan, niin se sehän viittaa johonkin mekaaniseen vikaan yleensä. Tämmöiseen, että joku asia nyt poikkeaa normaalista sitten, kun se rupeaa kärryään yhtäkkiä. Niin tämähän on nyt sellainen. Ja nämä olisi hyvä aina välillä vaihtaa ja tarkistaa nämä kalvotkin. Ei ole ikuisia. Ja jos joka haluaa itse rakentaa näitä, niin
esimerkiksi Kori ja Kumi Tampereella, heillä on tätä kalvoa löytyy semmoisena arkkeina. Mullakin sitä jossain tuo hyllyssä on. Ja tavarantoimittajat, varaosamyyjät, kyseistä alaa edustavat varaosamyyjäthän tällaisia sitten toimittaa, tällaisia osia ja saa tilattua. Ja se ei ole kallis kuminpalanen. Tämä on tämmöistä kumitettua kangasta, tämä kalvoja. Se on siinä nyt sen vika. Kun mä saan täältä tämän sauhun hälveneen pois, niin minä pistän tän tohon sivuun tämän laitteen ja minä katson siihen kalvon ja tämä jatkaa sitten elämäänsä sen jälkeen. Ei oo sen isompi ongelma tässä laitteessa. Mutta tosiaan mä vaihdan sinne sen, kun mä saan sen kalvon siihen. Mulla ei ole tämmöistä kalvoa tässä nyt. Enkä rupea nyt tähän sitä leikkaan tosta. Mä oon noihin vanhoihin koneisiin on tehty itse kalvoja, kun niitä ei tahdo saada mistään. Ja niin otetaan tähän ihan oma fiksuusarja taikka sitten pelkkä toi kalvo. Niin laitetaan se sinne ja mä näytän vielä, että se käy. Joo. Semmonen. Se tulee joku toinen osa tässä jonkun yhteydessä vielä sitten, mutta sieltä se vika löytyy. Ei se sen kummallisempaa ole. Ja muistakaa nyt, kesä tulee sieltä pikkuhiljaa. Juu, kekka kun on liitin kireessä. Ei lähde. Tarvii mennä syömään kaurapuuroa. Mutta seuraavaan kertaan hei.